Nestled among the beautiful Isles of Turku lies one of the most historically significant sites in Finnish astronomy, the Väisälä Space Park. Here many groundbreaking inventions have been made. Under Väisälä's leadership, a geodetic triangulation network was built for distance measurements. The movements of the Earth's axis were measured with a Zenith telescope. A significant number of studies of minor planets and comet fragments were also observed. Niin, tervetuloa avaruuspuisto Väisälään. Tämä paikka tunnetaan myös Tuorelan observatoriona. Ja nyt me ollaan täällä planetaariossa, missä pyörii tämä meidän maapallo. Voisitko vähän kertoa lisää tästä paikasta? Joo, eli tällä hetkellä ollaan meidän 40-paikkaisessa digitaalisessa planetaariossa, mutta tämän videon aikana te tulette näkemään paljon muutakin. Eli käydään esimerkiksi Suomen suurimmalla kaukoputkella ja useammalla muullakin kaukoputkella. Kalliotunnelissa tutustaa Opteon Oy, joka tekee maailman tarkinta suuroptiikkaa. Toivottavasti nautitte exposta. First we ventured to explore the numerous observatories at Tuorla, where we encountered the impressively large Smith-Väisälä telescope. Joo, tämä on tämmöinen tosiaan 70-senttinen Smith-Väisälä teleskooppi, jota on muun muassa käytetty kvasarien kirkkauden mittaamiseen. Ja tämä on tehty ihan paikan päällä, tämä kyseinen kaukoputki tänne. Ja meidän tietojen mukaan tällä kertaa on Suomen kolmanneksi suuri kaukoputki. Oli valmistusvaiheessa maailman Suomen toiseksi suurin kaukoputki, mutta sitä on nyt väliin tullut yksi toinen kaukoputki. Korjauslasi ja kauemuotoinen pääpilli on tuossa, joka on näiden luukkujen takana ja samalla pilvellä toimii. Ja tällainen myös erittäin vakaa ja massiivinen tuommoinen haarukka, mikä sanotaan englantilaiseksi ilpuisuukseksi. Ja siinä, kuten nähdään, siinä on vaakeudet sekä alhaalla että ylhäällä. Se on erittäin vakaa. Myös siellä tietysti napa-alueella Pohjan tähten ympäristö on vähän haastavaa aluetta, koska siinä tulee tämä akseiden tukirakennelmalle vastaan, mutta muuten se on erittäin hyvä. Näissä pystyisi erittäin paljon taivasta katsomaan yhdellä havainnolla ja sitä on paljon hyötyä. Esimerkiksi on tuommoisia tutkimuksia heti tulee mieleen, että jos tarvitsee monen tähden fotometriä. Esimerkiksi yksi opiskelija tässä teki semmoista gradutyötä, missä katsoisi Pleiadia ja eli Pleiadin tähtijuokkuselokset. 2 yötä peräkkäin, onko se jatkuvalla syötöllä tuli mittauksia ja tämähän kaukoputki näki se kokonaisuudessaan. Ja yksi tämä kuvaus koko Pleiadin tähdistys, siellä on lukematon määrä tätä putkelaisessa valopimyksellä katsoa. Ja sitten hän yritti löytää planeettojen transitteja sieltä, että miten se tapahtuu, että on kirkas täyden kirkkaus putoaa hetkeksi. Sitten se palautuu taas sinne rauhaan. Ja sitten kun sä katsot niin monta tähtiä samaan aikaan ja sulla on pitkiä valosarjoja, sä pystyt ihan tietokoneen avulla tehdä automatisoida sitä fotometria samasta kuvasta ja sitten tietokone tavallaan etsii, että olisiko jollakin näistä miljoonista tähdistä tapahtunut jotain semmoista. Next we climbed the long stairs to the top of the High Observatory to view Finland's largest optical telescope, which has been used example to study black holes. Doctor of Astronomy Boris will tell us more. Mitä me katsotaan tässä? No tässä meidän suuremmassa tornissa on Suomen suuri optinen kaukoputki. Suurempia kaukoputkia muun muassa Metsähovissa ja pikkusen ylimetrinen Dalkirkhan kaukoputki, joka on rakennettu ihan fotometria kaukoputkiksi alun perin. Ihan täysin tietokoneen ohjattu ja sitä ei lainkaan pysty katsomaan silmin, vaan sinne kiinnitetään kamera taakse ja kameran tulee valokuvat sitten digitaalisena
ladataan tietokoneelle ja sillä analysoidaan sitten paremmalla ajalla. Mitä sitä voi nähdä? On esimerkiksi monitoroitu aktiivisia galaksia, ytimiä, kvasaareja. Mikä on sulla merkittävintä, mitä tällä on havaittu? No on tää aika kuuluisa ollut aikoina esimerkiksi täällä OI-287, eli se on semmoinen mielenkiintoinen kahden mustan aukon systeemi, jossa ne pyörii toistensa ympäri ainakin erään mallin mukaan. The observatory telescope was constructed on site at Optech's grinding facility. Next, we will learn how some of the world's most precise telescopes are made. This tower rising from the depths of the Earth for optics testing is indeed one of the unique features of the space park that cannot be missed. Minä olen Tapio Korhonen ja minä olen erikoistunut optiikan tekoon jo, se voisin sanoa, melkein 60 vuotta. Koska aloitin 10-vuotiaana poikani jo tekemään niitä ja tuli tänne Tuorlan observatoriin saamaan vähän lisää oppia. Ja perustettiin Option Oy, joka on toiminut 30 vuotta ja tehnyt suuria teleskooppeja, hyvin tarkkoja PV. Mikä on mieleenpainuvin tämmöinen projekti? No ehkä tämä Herschel avaruusteleskoopin veinginteko on tämmöinen kaikkein haastavin työ. Ja se on tässä taustalla olevassa laitteessa hiottu. Kyllä. Oikeastaan tämä koko laite ja tämä rakennus on tehty alun perin Herschelin teleskoopin veidin hiomista varten. No, silloin kun käytetään tätä hiomakonetta, niin tämä pöytä pyörii ja peili sen mukana on jatkuvasti tasaisella nopeudella suunnilleen. Ja tuolla on tämmöinen hiomateknyt, ne ajetaan siihen peilin päälle. Laitetaan kiinni peiliin. Siellä on sitten voima-antureita hiomateknissä. Ja niillä säädetään voiman suunnutta riippuen siitä, että mikä on tämän peilin vieressä hiomatekniin alla sillä hetkellä on. Kun on mitattu tämä peilin muoto, niin täällä vaan sitten poistetaan sieltä materiaalia, missä sitä on eniten. Ja lopulta päästään se nanometriluokan tarkkuuteen peilin muodossa. Next we set out to discover what materials can be used to make mirrors. Eli normaalistihan tuommoinen suuri optiikka tehdään xenodurista, joka on siitä hyvä, että siinä ei lämpölaajenemiskerroin käytännössä nolla, eli kuumassa lämpötilassa ei laajene eikä kylmässä kutistu. Mutta kun tuota Herschelin pääpeili suunniteltiin, niin sitä ei voinut tehdä oikeastaan tästä materiaalista, koska se peili olisi painanut semmoiset 5-6 tuhatta kiloa. Ja kaikki, mikä tuonne avaruuteen lähtee, niin sen pitää olla kevyttä, kestävää ja kompaktia. Mä voin vielä näyttää vähän lähemmäs. Joten Herschelin peilit tehtiin piikarpiidistä, jota te olette saattaneet hyvinkin käyttää joskus esimerkiksi hioma-aineena. Semmoinen kokispullollinen piikarpiidi jauhetta maksaa ehkä muutaman kympin. Mutta kun sitten tehdään 3,5 metriä halkasijalta oleva peili, joka on noin 2 mm paksu, niin se maksaa pikkasen enemmän. Eli tämmöinen samankokoinen xenoduripeili maksaisi hiomattomana suunnilleen 600 000 €, kun sitten taas tämä piikarpiidistä tehty peili maksoi semmoiset lähemmäs 70 miljoonaa €. Eli ei ollut mikään ihan maailman halvin kappale, mutta se painoi vain 200–300 kiloa, eli siinä säästettiin aika valtavasti painossa. Measurement is fundamentally linked to astronomy, both in the space and here on Earth. Yrjö Väisälä had his own spaces for measurements. Eli tervetuloa tänne meidän kalliotunneliin, joka toimii Yrjö Väisälän ja muun muassa Liisi Oterman optiikkalaboratoriona. Ja tää on siitä hyvä paikka, että tää luonnollisesti kesä- ja talven välillä lämpötila heittelee vain 1–2 astetta. Ja esimerkiksi näiden pöytien päällä niin Väisälä teki
pituuden mittaamisen maailmanennätyksiä ja täällä tunnelissa on tehty myöskin optiikkaa. Ja täällä on Euroopan eteläisen observatorion valokuvanäyttely ja myöskin tässä tunnelissa on muun muassa hiottu Pohjoismaiden yhteisen kaukoputken pääpeili, jonka hiova työkalu on tuossa teidän vieressä. Accompanied by stunning star images, our journey continues to the museum. Throughout his career, Väisälä designed pioneering optics and was also responsible for designing one of the first multi-mirror primary mirrors. During the war, he designed optics for fighters. After a warm and sunny day, we were off to make ice cream, Space Park style. Tehdään nestemäisestä typestä jäätelöä ja sen takia meillä on suojalasit ja suojahanskat päällä, että se on -196 asteista tekemään. Eli seuraavaksi niin otetaan tuosta vaniljakastiketta ja kaadetaan se. No, oliko mukava reissu? Oli tosi mukavaa. Hyvä. Jätskit saatiin loppuun.